Terve, mä oon Jani ja me ollaan meillä täällä Oulusalossa. Meille tuli palveluna HELA-hoito, eli syväpuhistuksesta nanopinnottamiseen asti. Meillä oli tässä vaihtoehtona, että mietitään kylpyhuoneen remonttia ja vaimo sitten alkoi bongailee erinäköisiä mainoksia näistä nanopinnotteista. Ja Henry tuli meille pimpottaa ovikellua ja kertoi, että millä asialla on. Ja mä samassa hetkessä nappasin Henry sisälle, että tuuppa kattoo, saataisiko me minkäännäköistä kalua tuosta meidän kylpytilasta. Asiointi kymppipinnan kanssa oli tosi helppoa. Heti ensimmäistä tapaamista lähtien Henry lähti pohtimaan, että mitä tehtäisiin, millä tavalla tehtäisiin ja siihen aika-arvio. Jäin vielä hetkeksi miettimään ja laitoin Henrylle viestiä sitten, että voisiko tulla käymään uudestaan, ja kaikki tapahtui aivan älyttömän vaivattomasti. Seuraava päivä ja Henry oli taas täällä arvioimassa ja sen jälkeen lähdettiin vaan tekemään kauppalukkoa. Kymppipinnan porukka on äärimmäisen ammattitaitoista ja työteliästä porukkaa. Se mikä minun ja vaimon mieleen oli erityisesti se, että se ääretön tarkkuus työn tekemisessä. Me käytiin jo jossakin vaiheessa sanomassa pariinkin otteeseen, että tuo on aivan äärettömän hyvä, mutta se ei riittänyt vielä kymppipinnan herroille, vaan sitä tehtiin vielä paremmin. Mä oon erittäin tyytyväinen tähän palveluun, mikä kymppipinta meille teki. Mä olin valmis luovuttamaan koko kylppärisuhteen ja räjäyttämään ja rakentaa uusiksi, mutta nyt syväpuhistuksen ja pinnotuksen jälkeen niin meillä on käytännössä uusi kylppäri. Eli-ikää tuli vuosia lisää. 1–10 arvosteluasteikolla ehdoton 10. Voin suositella kymppipinnan palveluita ja oon jo suositellutkin. Oon pyytänyt, että tulkaa katsoa minkä näköinen jälki. Mielellään on näytetty omille kavereille sitä.